Niin. Pysähdyttiin tässä ennen saariseleikkiä Tankavaarassa, Tankavaaran kultakylässä. Käytiin huuhtomassa tunnin verran kulttaa ja jokuset hiput löydettiin jokainen kulttaa siltä, että onpahan sekin homma kokkeiltu niin sanotusti. Nyt lähdetään tästä siirtymään varmaan kohti saariseleikkää ja katsotaan löydettäisikö sieltä jostain yöpaikka itselle. Jahas, ollaan saariselällä Kaunispään huipulla. Oli melkoinen ukkonen tuossa käyttöön välillä poikessa. Jonkun verran on sitä videota sekä kameralla että puhelimella otettua. Katsotaan saanko minä tähän videoon lisättyä. Mutta. Nyt on oikein nätti ilta tässä. Kello on jo likemmäksi 10:30 taittaa olla. Näissä maisemissa kelpaa yö numero 5 vietellä täällä reissussa. Aurinko rupeaa olemaan matalalla. Taitaa vieläkin näkyvissä laamointia tuolla taustalla. Se varmasti satuu, kun yrittää kuvata tälle niin kohdalle, mutta tuli tästä yli tuolta ja tuonne taaksepäin, minne nyt kamera osoittaa, niin sinne pääsee on menossa ollut. Salamoi kyllä ihan reilusti. Käytiin tosiaan Tankavaarassa kulttaa huuhtomassa tuossa päivällä, mutta eipä tässä muuta mitään ihmeitä. Sippailtu ja chuppailtu ristiin rastiin. Pysähdelty kaupassa ja vaikka missä muutamankin kertaa välillä. Tämä päivä taas hävisi tässä ihan mukavasti vaan kateellessa. Tankavaarassa oli ihan kiva käydä tunnin verran oltiin siinä, niin käytiin kokkelemassa sitä kullahuontaa. Ihan mukava kokemus sekin oli. Vielä ei ole ihan varmuutta minnekä tästä lähettää.
jatkamaan huomenna, mutta sepä nyt on huomisen juttu ja sitten eiköhän sitä kohta puoliin jalo unten maille. Tuolta tulee poroja näköjään. Yö nukuttiin tuossa saariselällä, Kaunispää huipulla. Tultiin nyt aamusta tähän saariselän nesteelle, käytiin suihkussa. Tässä pääsee suihkun korvasta vastaan. Ihan päiväkävijänä, niin oli hyvä käydä suihkussa tässä välissä. Ja tästä lähdetään siirtymään näillä näkymin kohti Posiota ja Kelliniemeä, jos ei ole hirveä ruuhka siellä. Aika näyttää, kun sinne päästään. Tällä hetkellä aamulla oli joku 10 astetta lämmintä ja nyt on pilvessä. Ei mitenkään hirveän kesäinen keli ole, mutta se luppaili ainakin tälle päivään vielä ihan hyvää keliä tuossa. Niin katsotaan, jos Kelliniemessä pääsis vaikka uimaan sitten. Voipi olla, että huomenna ollaan kotosalla jo. Rupes loppuviikoksi näyttämään sen verran huonoa keliä, että taittaa olla sama siirrettyä kotia sitten, että menee muuten vaunussa istumiseksi, jossa vettä ruppee kovastikin sataamaan tuossa. Mut seuraillaan vielä sääennustetta tuossa, että miltä se ruppee näyttämään. Taisi näyttää Posiolle Kelliniemeen nyt, oli suunnilleen 360-370 kilometriä tälle päivä. Jos nyt ei mitään ihmeellisiä pistoja tule välissä, katsotaan sitä tuossa, miten se homma eteen. Eipä mitään, pitää lähteä pikkuhiljaa surruttelemaan. Ollaan tosiaan tässä Saariselän nesteen pihassa vielä. Niin se vaan matka jatkuu. Kelliniemessä Posiolla. Täällä oltiin syksyn pohjoisen reissulla kanssa. Tultiin nyt, ollaan yö numero 6 ainakin tässä näin. Huomenna katsotaan vielä tilannetta, että miten keli kehittyy ja muut. Lupas vähän vesisatteita ja muuta. Tämä on tämmönen mehtähallituksen paikka. Hiekkanen niemen kärki. Kappaja tässä ympärä oikeastaan vesi joka puolella tätä niemme. Tänä kolmella sivulla käytännössä kahden. Useampi muukin auto katovaanu on täällä. Tie on vähän heikossa kunnossa. Oli se syksylläkin, mutta nyt tuntuu, että oli vielä enemmän. Tai sitten se ei syksyllä tuntunut niin pahalta, kuin oli pimmeitä, kun tänne tultiin.
Mut paikalle piästi. Tuossa vähän rillatti iltapalaa makkara. Tässä on köyhän miehen kaasu ulosotto. Tosi on miettinyt, että josko hommas tuon letku 1,5–2 metriä pitempänä, niin saas grilli aina tuohon vaanu kulumalle ja saas pullo olla paikalla. Yleensä aina avaraa pullossa kuitenkin kaasua, niin saapi siitä grillattua. Varmaan sitten joskus, jos kaasu ulosotto tästä, jos jossain seuraavassa vaanussa. Ei lopulta ole tullut kyllä monesti nyt tänä kesänäkään grillattua reissussa. Jokuisia kertoja, mutta ei älyttömästi. Sen verran tuossa on kalustotappiota vähän tulossa, että pitää katsoa, saisiko tulustettua kuskin puolen tuo vaunun lokasujen kaari, se muovikaari, niin se on takapäästä halennut. Kato, että miten se näyttää, että se lepaattaa peilistä tuolla, niin siinä on kaksi ruuvia päävyssä, niin ne pystyy halakkimaan, erottaa sitä sen ja sitten on se seuraava ylempänä oleva ruuvin reikä on korkannut. Tai katsoa, saako se viriteltyä jotenkin. Jos ei muuta, niin pitää sitten varmaan jossain vaiheessa uusi. Semmosta se muovi on aikojen saatossa. Se tahtoo haarastua. Tää kokeilla saapiko se vaikka takapuolelle jonkun muovin palasen liimattua sinne tai jotta. Mut se on jossain vaiheessa projektina sitten. Muuten on vielä kalusta toiminut. Ötököitä rupeaa olemaan keulassa sekä autossa että vaanussa. Katsotaan saadaanko niitä ikinä poikkeen siltä, mutta jospa ne jossain vaiheessa. Pikkusen on tyyntynyt keli jo. Oli tänne tultiin, niin oli isompi aallokko ja muuta. Tuossa just juniori uudestaan uimassa. Itse tässä pohtinut, että kävisikö sitä vielä iltauinnilla vai ei. Mut kyllä näissä maisemissa kelepaa ruvet nukkumaan. Eipä minulla tämä ihmeempää. Taitaa ruveta ilta puuhailemaan ja katsoa, kävisikö sitä vielä uimassa. Ottaa ihan relax. On niin mukava keli nyt, että ei voi valittaa. No niin! Katsotaanpas, missä sitä 7. yö vietit. Vietetään lopulta kotosalla. Rupes tätä vesikeliä ennustelemaan vähän joka puolelle kuuroja isompia ja muuta, niin tultiin sitten sieltä Kellinniemestä suorilta kotiin. Tarkoitus oli jäädä 9 yöksi vielä matkalle jonnekin, mutta sitten taas vähän arveltiin, että ei tämä olla suurta merkitystä, että jos se vettä sattaa, niin se menee vaanussa istumiseen iltaan. Niin ellen. Tultiin sitten kotiin. Just saattiin vaanu purettua. Se on vielä pitää huomiseksi, että siivous. Nyt ollaan torstai illassa menossa. Kello on nyt jotta reilu 8. Oltiin varmaan joskus 7 pintaa illasta kotona tässä. Veitti puuteltu poikki ja muuta, mutta tavarat kannettu pois. Niin huomenna vielä siivoilla ja kateilla kuntoon. Pikkusen reilu 2200 kilometriä kerty 6 yötä. Ja oltiinko niistä nyt sitten 2 vai 3 yötä alueella. Eli ihan mukava reissu. Homma toimi hyvin ja hienojen maisemmin. Aikkahan pitäisi olla aina tolokuttomasti kun lähtee, mutta oli tarkoitus vielä tässä parin viikon pätkällä keritä vähän muutakin tekemään. Niin ei nyt sitten mahdottomiin pysty kuitenkaan. Tässä on tosiaan tappiot. Tuolta katkennut tuo, halennut tuosta ruuvien juuresta ja tuolta on mennyt läpi tuo. Pitää katsoa, kun ruuvailee tämä irti, että saisiko sen liimattua jonkun vahvikkeen kanssa paikalla.
tota, joten et saisi sen verran sen pysymään siinä paikalla, että se vielä menisi sinne. Ei sitä paloja puutu. Mutta ikää ruppee muoviosille tekemään tehtäväsi. Mut muuten on homma toiminut. Ei ihmeet. Kohtu hyvät kelit sattuu ja muuta, että ei valittamista ollenkaan. Uusia paikkoja tuli ja paljon jää vielä niitä teidän ehdottomia paikkoja käymättä. Mutta pikkuhiljaa. Eiköhän siellä vielä käyvä useamman kerrankin. Joskohan ensi kesänä sitten taas Norjassa pääsis käymään. Taas sinne pääsi periaatteessa nyttenkin, mutta ei aikataulut antanut myötä. Ei mitään. Kiitoksia, jos olet seurannut meidän reissua joko sosiaalisessa mediassa tai sitten täällä YouTuben puolella. Nyt on vähän reissua välissä ja katsotaan, mitä sitä ruvetaan kotona touhuille. Palauttaa aiheessa. Morjes!